kanssa. Minä testaan nyt tässä vähän näitä työlaitteita, että pystyisin minä tätä niin kuin hyödyntämään jotenkin tässä työssäni niin kuin tätä tämmöistä virtuaalista läsnäolemista. Niin tänäänkin, kun minä olen opiskelijoiden kanssa kulkenut ja jutustellut, niin sieltä on tullut paljon hyviä ideoita. Ja sitten tosiaan, kun minulta pyydettiin niitä storytimeja, niin oli ensin vähän, että sinne tulee se yksityisyyden suoja vastaan. No joo, tuleehan siinä, mutta toisaalta sitten taas, kun minäkin olen kuitenkin niin monta vuotta ollut, vuodesta 1999 jo tehnyt jonkunnäköistä, tai ollut koulutoimessa töissä koulunkani ohjaajana ja muuta semmoista, niin että nekin opiskelijat, joiden kanssa mä oon tehnyt silloin 20 vuotta sitten kohta töitä, no joo, 20 vuotta sitten, niin nehän on jo aikuisia, kolmekymppisiä. Ja sitten jos he ovat olleet silloin vaikka kuudennella luokalla, niin hehän ovat nyt jo nelikymppisiä kohta. Täh. No ne nyt voi olla 40 vielä, kun mä itsekin olen niin 40. No oli miten oli. No kuitenkin, tänään tässä yhden opiskelijan kanssa juteltiin, tai kahden opiskelijan kanssa juteltiin tuossa eteisessä. Ja mä kerroin sitten semmoisen tarinan. Nauhoittaako se? Nauhoittaa, joo. Hyvä. Mä teen tämän työpuhelimella. Tässä ei ole kuvanlaatu hirveän hyvää, mutta ei se haittaa. Mä saan se ajettua tonne. Niin puhuttiin esimerkiksi nuuskan käytöstä, miten yleistä se on nuorten keskuudessa nykyään. Ja minäkin tietenkin siihen puutun sitten täällä oppilaitoksessa, koska oppilaitoksen säännöt ja ylipäänsä Suomen laki kieltää tupakka- ja nikotiinituotteiden käytön oppilaitoksissa. Niin minä joudun siihen sitten puuttumaan, niin minä siihen varmasti puutun. Otapa nyt pitää laittaa pikkusen tuota huulipunaa tuosta, että ei ole nyt paha mieli. Laitetaanko sullekin? Se meni yli, mutta ei se haittaa. Joo, se oli niin just. Niin kerran. Tästä on jo vuosia aikaa yhden opiskelijan kanssa. Mä olin yläasteella töissä silloin ja yksi opiskelija tuli sitten sinne käytävällä nuuskahuulessa vastaan. Ja mä sitten sanoin silleen, että olkoon hänen nimensä nyt vaikka Milla. Siis hänen nimensä ei oikeasti ollut Milla, mutta enkä mä sano sitä, oliko hän tyttö vai poika, mutta hänen nimensä oli nyt Milla. Poika nimeltä Milla. Noniin. Niin tämä poika sitten, tämä poika Milla, nuuskahuulessa siinä oli. Ja sitten hän sanoi mulle, että ei mulla on nuuskahuulessa. No sitä onhan sulle, että mä näen sen. Ei joo. Sitten se yritti kielellä sillain, niin kuin muilauttaa sitä sille. Mä tuijotin sitä koko ajan näin. Mä sitten sulla on nuuskahuulessa. Ei joo, sanoi poika nimeltä Milla. Mä on. Ja kaverit kerääntyi sitten siihen ympärille ja sitten mä sanoin niille kavereille, että teillä on oppitunti, että lähtekään tunnille siitä, että poika nimeltä Milla jää mun kanssa nyt tähän käytävään, että koska minun mielestäni hänellä on nuuska huulessa, minä en ala sitä nuuskaa kaivamaan sieltä hänen huulestaan pois. Hänessä pitää olla sen verran miestä tai naista, että hän myöntää sen, että hänellä on nuuska huulessa ja hän ottaa vastaan ne seuraukset, mitä siitä sitten tulee, jos oppilaitoksessa käyttää nuuskaa. No, Millahan sitten sanoi, että ei ole nuuskaa. Tuijotin Millaa koko ajan. Sitten mä lähdin peruuttaa sinne kohti sitä oman luokkani ovea ja mä tuijotin Millaa ihan koko ajan. Ihan vaan sen takia, ettei se äkkiä pääse muilla ottaa sitä nuuskaa pois, koska mä olin päättänyt, että mä voitan sen kilpailun. Mutta Milla oli kova vastus. No, sitten minä menin sinne luokan ovelle, aukasin sen oven siitä sillä lailla. Ja tuijotin Millaa ihan koko ajan, herkeämättä. Mentiin Millan kanssa luokkaan. Minä istuin siihen pulpetin ääreen näin. Ja Milla istui siihen minun vastapäätäni näin. Ja minä tuijotan ihan koko ajan. Ja niin me istuttiin sitten Millan kanssa vastakkain siinä. Mä sanoin Millalle, että nyt Milla, että sulla on kaksi vaihtoehtoa. Että me istutaan tässä vaikka ensi viikkoon asti.
että sä otat sen nuuskan pois huulesta tai sitten sinä nielaiset sen. No, Milla sanoi, ei ole nuuskaa huulessa. Arvatkaapa kauanko minä istuin siinä Millaa tuijottaen näin koko ajan. Se oli semmoinen 45 minuuttia, ehkä vähän reilu. Sen jälkeen Milla sanoi mulle, että opettaja, että, tai Annukka, tai en muista nyt miten, mutta sanoi kuitenkin, että saanko minä käydä sylykäsemässä. Minä kysyin, että miksi sinun pitää käydä sylykäsemässä. Niin sitten se sanoi, että no kun tämä alkaa niin mehustaa. No, minä sanoin, että no, eli mikä alkaa mehustaa? No tämä nuuska. No niin, eihän siinä mitään, mutta kun oli hyvä käydä sylkäsemässä, laitan nuuskan roskikseen. No niin, se Milla sitten kuule päästi sieltä suustansa semmoisen hirveän ruskean sprudun siihen lavuaariin. Ja tuli sitten istumaan minun vastapäätä siihen. Mies sitten sanoin, että kun siihen minulle yritit valehella, että tuota, olihan sulla nuuska huulessa. No niin, no niin oli. No niin, me sitten siinä mietittiin, sit se, no, tuleeko jälkiistunto. No mä kysyin sitten, että no miten sitä jälkiistunto niin auttaisi sua tässä asiassa. No ei oikeastaan mitenkään. Mä että niin, ehkä se on kaikista järkevintä, että otapa puhelin ja pistä kaiutin päälle, niin soitan mä kotia. Soitan mä sinne huoltajille. Ja kerrot ihan, että miksi sinä olet tässä nyt tässä tilanteessa. Ja kyllä otettiin ja kyllä oli Millalla oli kyllä hankala soittaa, mutta niin se Milla sitten soitti. Ja ei se Milla huoltaja hirveän iloinen siellä ollut siellä toisessa päässä, kun Milla ihan itse kertoi, että kun minä täällä koulussa käytän nuuskaa ja tuo opettaja tuossa nyt minua vähän niin kuin sillä lailla sanoa, että miehen saisi käyttää ja näin. Mutta ei mitään. Milla oli mulle vähän aikaa vihainen siitä, mutta en usko, että Milla enää on. Milla on aikuinen jo. Ja toivottavasti pärjää elämässä oikein hyvin. Ainakin nykyään kun nähdään, niin tervehittää ja mie aina juttelee ja mie en koskaan jää tuommoisia asioita muistelemaan pahalla. Mutta siinä oli yksi story. Ja nyt mie testaan, että saanko mie tämän videon siirrettyä tämmöisenä. Mie en editoi tätä enkä mitään. Mie siirrän tämän suoraan tuonne tubiin. Niin siellä sitten voipi katsoa. Tässä oli opettajan story time. En tiedä, monesko osaa. Mutta heippa. Mukavaa työpäivää.